Yeah. Musiikki niin saatana homo. Missä meikä saatana puku fitti vieläkin XL koko. 93 XL skämmää. Miten se menee? Osuu se? Jos se menee silleen, Saka sun valakin vittu puhu, en mä jaksa vetää mitään sukulakua. Eikä heittää riimit, kyllä mä tajua. Se touvi, kaukana tajuntaa. Saatana boussaa ylös. Ei riimit ja pokaa nyt hyvät. Haluan se pokaa. 30X! Guys! Riimit ja nyt mä niinku ei. Ja vittu kovat vittu riimit kuma samalla vodoka. Anna saatana nyt 100 mulle. Muuten tulee felsin nama bullet. Anna mulle kirkkonummi backiin. Muuten touvi joutuu vittu häkkiin. Se on siellä. Anna 100 We just